mä menen ratsastaan sulla. Hyvä, et sä et sitten Eerikasen tää. No mitä vikaa siinä Eerikassa taas? Se on oikeesti. Sehän on vaan pikkutyttö. Se on kauhea. Ja siinä on kaikki vikana. No, kaipa se sitten käy, että se on Eerikka mulle. Mutta et sitten oikeesti sitä Eerikka, koska se on ihan kamala. Joo, ei se muutenkaan tullut, koska se on jossain mummolla. Ei se nyt tulisi tänne. Mutta ei sitä koskaan tietää. No joo. No Sofi. Joo, tässä on nyt jotain mätää. Miten niin? Mä menen ratsastaan sulla. Varmaan moneesiin. Kuule, moneesi. Just niinku remontoinnin pois, että hääs yritä. Ai jaa, mä en tiennyt. Seli. Etkö se just mene tota kohti? Ei Milla, ei. Miksi? Kuule Felix, mä haen nyt sun harjapakin, niin et sitten yhtään kiukuttele. Vitsin ärsyttävä Milla. Jää nyt tänne. Lääkää. Joo. Ja sit se kostelee mua kuitenkin kylmällä vedellä. Hei, rauhoitu nyt Felix. Ei voi olla noin paha. Niitä, me tiedään, että sä oot uusi täällä, mutta älä please tuohon Felixiin. Se on tosi ärsyttävä. Tai oikeesti vai? No ei sitten. Joo, mä tiedän, että se on ihan komea, totta huonohemoinen, mutta ei siltikään siihen luottaa, koska se on oikeasti aika ilkeä. En mä ilkeä, mutta mä en tykkää pesusta. Hei, mä oon vapaa. Hei, äläs yritä. Kyllä sä tajuu, mä oon ihan puhdas. Niin, kuulit kyllä. En mä olikane. Tai ainakaan paljon, mutta mitä väliä? Ei villiä vastaan ikinä pessy itteensä. Mut Felix, sut pitää nyt pestä. Mut kun ei. No, eikä mä harjaan. Felix, mitä sä oikein oot tehnyt? Vai haluut, että sua pestään kauemmin kuin ite likastit sut? Mut ei. Vitsi. Ei oo ollut vitsi. No, nyt voi just pestä. Felix, mä vähän saippua pullon. Joo, saippua. No niin, Felix, jos on tarpeeksi saippua, niin mä vähän puhtelen ja pesen pienellä. Noin. Ei. Felix, jos käyttäydyt kiltisti, saat tupla iltaheinät ja tupla yöheinät ja pari porkkanoita ilmoittaa. Ja sitten vähän lisäpua oikeesti. No sit mä käyttäydyn tosi huonosti. Huonosti, eikö pitää käyttäytyä hyvin? Kuule Felix, ei pesu nyt noin paha voi olla. Niin, ja se on ihan lämmintä vettäkin. Niin, teillä on. Kuule, kukaan ei anna mulle lämmintä vettä. Ikinä. Ai ei vai ikinä. Kuule, mä laitan sulle tulikuumaan. On lämmintä. No kuule, mä laitan lämmintä. Felix! Et saa kiinni. Felix! Selvä sitten. Älkää nyt kiinni. No niin, Felix. Et sitten lähde enää. Tai muuten et saa tupaheita. Kuule, en mä varmaan olisi saanut. Jos ei päiväpesu oli ihan kapala. Vai mitä lista? No siis... Miten se nyt ottaa? No joo, mutta ainakin mä nyt kiillän, mutta se oli silti kamalaa. Joo. Pistä tykkäys videolle ja me nähdään ensi videon parissa. Moi moi! Ja älkää ottako vielä mallia Felixistä, se on ihan kauhea. Rista! Mä kuulin ton! Oh.